Mitäpä tässä päivää? Juu, ei kyllä semmoinen asia mulla oli, että jos seuraavalta kiinnostaa tuolle Cobra Mark 3270 naisten nuorempien yksilöiden kasvuspentotoimenkoneet, niin tässä on vähän listaa. Cobra Mark 3 on aluksista ehkä voittamaton. Pientä pittiä se vaatii vaan. Sitten ressille rassailemaan. Powerplantti mielellään duunataan. Kädistipputorikin vasta parempaa. Jumakautta juudespäivä. Ei ole huolen häivä. Pulssilaaseri kun kuolemaa tuo. Sieltä se on pankissa turva luo. Jumakautta juudespäivä. Pullista nypin luodi pois. Tiukemmat rusterit olla pois. Big Manin pekoni kun lokataan. Taistelukentälle dropataan. Orjilla